Se kuvaa saatana. Adventure with Teemu! Motherfuckers! Juhu! Juhu! Auton pakoputki. Juhu! Hei tossa on komea, sinne pitää kyllä huutaa juhuuta. Kumpaa noista? Molempi. Autos. Samaan aikaan. Juhu! Mennään äkkiä vähän tsekkiä, että on wuu. Baby. Se on kohvi. Kuplasaakeli. Juhu! Mentiin. Toi sähkötolppaan juttu on varmaan auki. Oisko? Hei, se on juhu! Ei saa remiksata. Nyt mennään tänne pizzeriaan, kun ei juhu. Juhu! Jaa, niin teemme. Juhu! Huuda tonne juhu. Juhu! Kaunis Ylöjärven kaupunki. Ja Teemu. Hei, tuo on Xakt. Sun pitää sielläkin mennä huutaa juhu. Tonne pakoputkeen. Huuda tonne juhu. Juhu! Oho. Ei, mulla on paremmat. Tuolta tonne. Juhu! Mä en tiedä mikä idea tässä mun videossa on, mutta ei se mitään. Ei se pitää haittaa. Miksi sinne vaan? No, älä nyt tän! Oi vittu. Piirakoita ja makkaroita. Missä? Misälläs? On vai? No ei. Ei oo. Mä tonne... Vittu jos kippää tonne, niin saat euro. Ei sulla ole niin paljon. Saat 5 senttiä. Okay. Saa sen etukäteen. Kiipeen nyt saa. Mä sinne pääsen. Ja kiipeämällä. En mä pääsekään. Mä 5 senttiä silti. Hyvin rakas 5 senttinen, pääsin nyt uudelle reissulle. Hei, onks tuo jotain? Mennäänkö paloboatiin? Kai me ollaan 18 jo. Ollaan vai? Ollaan. Ainakin sun isäsi. Ja mun isäkin. Niin on. Kai se nyt riittää. Nyt riittää. Meidän isät on 18 yli. Niin, ei kuule kun 13. Hei, nyt. Tää kuvata lähikuva.